No niin, tänään mä aloitin tekemään tämmöistä vlogia, mitä onkaan. Niin, ja täällä mulla on mukana myös Tuomas. Ja mä oon Mikko. Ja. Siellä on hieno paikka. Ja sitten... Mä nyt puhu tuolla sillä äänellä. Ja näitä vlogeja on tulossa tai logeja, mitä nämä onkaan, niin sitten enemmänkin jatkossa tulee tulemaan. Pyrin kuvaamaan joka päivä ehkä logia. Aina en pysty kuvaamaan sitten, koska todellakaan aina on tän. Mikäs tän nimi oli? Tuomas. Tuomaksen kanssa. Aina olemaan. Elikkä siis, eikö se niin ollut, että namomme paljastetaan sitten, kun meillä on 50 subaajaa. No ei myös saa yhtään subaajaa viikossa. Ei kun viikossa, kuin vuodessakaan. Ei se haittaa. 100 subia. 100 subia, niin paljastetaan naamo. 1000 katsoja. Okay. 1000 katsoja. 1000 katsoja, niin eli kannattaa katsoa meidän videoita, jos tykkää logeista. Tässä tää hieno puisto. Okei, tää on paskapuisto, mutta tänään on sateinen päivä ja paskaa ja paskapäivä koulussa, mutta ja sateinen tietenkin. Milloin nyt ei sataisi täällä Suomessa? Ja tähän muuta nyt on suteltava. Tähän muuta nyt on suteltava. On hyvä pukea. On. Vaihdetaan paikka, mennään trökkeen. Ei niin. Ei se haittaa, se on vähän märkä. Paljastetaanko jo millä luokalla me ollaan? Eli kutosella ollaan. En paljasta koulua ja kaupunkia vielä. No okei, mä asun Mikkelissä. Elikkä 12-vuotiaana. Ja mä oon... Sovitaan niin, että mä oon vielä Urpola koulussa. Eli mä oon siis Urpo. Joko en. No, ei siinä mitään. Ja ei numina muuta pörsistä. Ja siellä on ES. ES. Myö. En minä ei niin, niin. Niin milloin tulee seuraava vlogi tämän mun kaverin kanssa? Kaverin. Niin sunnuntaina tulisko? Eli nyt on, kun mä uppaan tän videon, niin... Mä päivänä nyt katsotekaan, mutta... Tänään on keskiviikko. Eli keskiviikkona pyrin uppaamaan tämän video. Onks nyt 19 päivä 9? Vissi. Keskiviikko. Kello on kohta 15 vaille 6. 9. Joo, tosiaan joka päivä pyrin uppaamaan videoita. Ei kukaan ole täydellinen. Vielä ei tuu sitten, jos me saadaan meidän kuvaukset tietokoneelle toimimaan tai saadaan kaverilta lainaa, että voi kuvata pleikalla. Niin sitten saadaan, kuvataan ehkä pelivideoita, mutta niitä tulee toiselle kanavalle. Eli, milloin nyt? No, en mä nyt tiedä milloin mä rupeisin kuvaamaan, mutta... Pelit voi olla mitä vaan. Tuomaksella saata kuvata joku ilta, ehkä Minecraftia, jos niillä saa kuvausvälineet toimimaan. Muuta puheenaihetta ei oikein keksi. Sinne meni! Ja toivottavasti myö ei näytä. Miten se sanotaan? Ei. Se on vaikka, että toivottavasti meitä ei nähty. Niin, meitä ei nähty. Toivottavasti. Lähetäänkö muuta käymään vielä jossakin? Missä? En mä tii. Lähetäänkö mä tuolla koulupihalla?
Tuomas sekoilee keinussa, se ei pääse pois. Tänttää sitä nurmikon läpi. Alko. Paitsi et ei sovita niin joko. No Mikkeli tuomiokirkko, harvinaisen ruma. Ja puljukka. Se on meidän kitarassa oppinut. Vittu, tuo ei mitä mitään musiikkia tähän. Ei, tuolla ihmisiä. Voi tarvitse. Niin. Mikkeliläiset on perissä. Ei anna kuvata karaukassa. Moikasta nyt sitten tästäkin. Toivottavasti näitä kahden puheet ei kuulu tässä videossa. Mistä nyt haetaan sitten parissa? No niin. Tuo tulee lisää ihmisiä. Voi olla hiddo. Ei nyt saa taas sitä vielä. Ei. No ei sitä naisista ikinä tiedä. Kukaan ei aina meillä kuvata rahaa. No niin. Hienosti menee. Monta tuo vaan kävelee tänne. Mä en sitten yhtään käydä tuosta takaa. Ei, täällä on jotka. Käänty takas. Monta rahaa kiinnostaa se oli kävelee. Tuota kääntyy varmaan uudestaan, että se roskit sitä paljon. Jep. Ei vittu, kohta pitää tässä jatku siellä. Miks? No mies. Joo. Tää. Joo. Toivotaan nyt niin, että täällä ei oo. Ei. Ei se eskari nyt täällä enää oo kello 6. No kun ei Saksala päiväkoti Mikkelin keskustassa. En tiennytkään, että Saksala on muuttanut tänne. Miks tää, mikä koulu tää? Onks tää yhteri? Yhteiskoulu. Mitä? Mitä? Keinu. Saanko mä näyttää sun selän? Ok. Ihmisiä. Pyritään olemaan hiljaa. Tai puhutaan siinä mahdollisimman paljon, kun näkyy ihmisiä, niin ei kuulu niitä höpiä tänne. Lopullis. Laitoit siellä portekin. No, joo, hyvä. Ottaa täytyy käydä kuusella. Me ollaan kuvattu 7 minuuttia. Jos vielä. 10 minuuttia. No, 10 minuutin vlogeja pyritään aina tekemään. Tai mä nyt tiedä, onks nää vlogeja. Tää on. Tää? Mitä onka? Tää onkaan joku logi tää kummiski on. Yhteiskoulu on paskakoulu. Anteeks kun näitä jalkoja. Anteeks kun näitä pelkkiä jalkoja. Oli pöts kiikku. Tää on ihan märkä. Niitäkin on joka passu. Nylkky. Joka saa niitä tehdä. Sitten sinne, että seuraava kerran, kun pääsit lasautune tarpeeksi katsojia, niin sitten näytetään joka näissä, mitä enää nyt onkaan, niin naama. No pyritään näyttämään. Mä voin laittaa se silleen, että se kuvaa pelkkää meidän naamaa, mutta... No kun sit se... No ei mitään. Sip kyllä pitää jos... Ei se haittaa. Näytköhän sieltä sen tässä? Sori, mä näytin sinun kengät ja ehkä sun jalat. No, on valit. Minuutti vielä, eli välillä saattaa tulla myös sitä, että kun me ajellaan vaan pyörillä eestakas. Ja vaan huvikseen saattaa sellaista videoa tulla, koska alkaa aiheet loppumaan kesken. Eka video ja aiheet loppuu kesken. No mitä sitten ensimmäisessä vlogissa kertomaan, kun... Nyt on hiekkalaatikosta. Ok. Mitä sitä nyt ekassa videossa tiettämään? Mulla sitten sanotaan tumeeks. Joo, tumeeks. Mistä se myyllä kuulee? En. Ai, no mikäs voisi olla myllempi nimi? Mikko Murs. En mä nyt Mikko Murs haluu olla. Pahvilaatikko. Ei. Leikalla mua saa tulla pleikka kolmosella siis käyttämään, pyytämään kaveriksi. Mun pleikkaa nimi on
Finmies-11. Sä oot kyllä Fin-mies-11. Niin, Fin-mies-11. Minuutin voisit tulla pyytämään meitä tänään uudestaan. No joo, eli seuraavassa V-logissa mä tulin huomenna kysymään täältä, että mikä se käyttäjä on. Eli huomenna tulee taas uusi V-logi. Ja vielä huomenna tee sitä. No niin, mutta koita keksiä se nimi. No ehkä 2 V-logia saattaa tänään tulla. Tää onkin yllättävän hauska. No, mutta tässä on nyt ainakin eka V-logi. Tässä nyt loppuu nyt. Elikkä moro. Moro.